Silloin kun mä soitin näissä kahdessa bändissä, Nightwish Corrodissa ja Dark Woodsissa, niin mulla oli valtava palo se, että mun pakko saa tehdä itse biisejä. Tuoda omaa sieluani esille jollain tavalla. Ja Oceanbornin myötä 98 sitten homma räjähti aika lailla seuraavalle levelille, joten siinä vaiheessa vaan huomasi, että tää on kyllä se juttu, mitä nyt haluaa tehdä. Lähtökohta oli koko ajan se, että mennään niin kuin ulkomaille ja tehdään ulkomaille sitä uraa. Että ja oli se jo meidän ensimmäinen demo silloin, milloin se nyt oli, 99. Ja tässä Terrorizer lehdessä se valittiin niin kuin kuukauden demoksi maksimipisteillä ja hirveällä suitsutuksella. Ja silloin se tuntui just siltä, että ei nyt rockitähteys lähtee tästä. Ihan bändin alkuvaihe oli aika hankala, koska Suomessa ei kukaan digannut niin kuin ei kirveelläkään. Mutta sitten heti ekan keikan jälkeen, mikä me mentiin Berliiniin tekemään joskus, olisiko se ollut vuonna 1991 tai jotain, niin me saatiin heti Roadrunnerin kanssa diili ekalta keikalta. Sen jälkeen kun lähti ulkomaille, niin se oli kaikki tosi helppoa. Sitä ennen se oli ihan hirveetä. No Evo soitti mulle ja tarjosi sitten suoraan sitten kolmen levyn sopimusta. No se oli se yhdestä kokoelmapiisistä kolmen levyn diili, niin se meni päivä ehkä. Et, niin se maailma muuttui kyllä radikaalilla tapaa. Finding an identity is something that Finnish bands seem to be very good at. I've listened to like a lot of black metal and stuff too, and Finnish bands are actually very underrated, I think, in that genre as well. Että Amerikassa on valtavat riskit, mutta myös valtavat mahdollisuudet. Se, minkä mä oon tajunnut jälkeenpäin, niin se, että niin kuin minkälaisen kuitenkin niin kuin vuosikymmenen ystävyyden se on luonut tiettyyn ryhmään, niin se on ehkä sen koko homman suurin rikkaus, mitä siitä on tullut. They're awesome. Dude, they're pretty spectacular. I've waited 3 years to see these guys. Actually, since high school. Yeah, since high school. Hey, don't be.